Tehdään vain juna, ei muuta. Eikö tää ole se perus VR:n yöjuna? Mikä? Perus VR:n yöjuna. Okei, nyt Vero lähentelee. Ei pyllyyn. Kyllä pärisee, kun Kora tulee tänne. Ja Otto kiitää täällä silleen niinku metrimakrona. On sypy, älkää kiusata. Ja Rasse liitää, eipä liitänytkään. Oh my god, kata. Okei, onko se kannattavaa? On. No! Kata. Niin. Kata. Niin. Hetkinen, paljon mulla on starkoissa. Kuuntele. Niin. Pysähdy. Okei. Sinappihevonen. Okei. Mennäänkö? Piilohippaa jonnekin. Heppa! Oh, yeah! Voi ei, se onkin joku ihminen siinä. Abort me. Älkää haastako Koraa pyrryttelykisaan. Pyrryttely. Okei. Sinä, Vero, eme, minä ja Kata. Minä! Tuonne mäkeen mitä mä oon. Okei! Hashtag velirage. Jos nyt jotkut eivät tiedä, mitä melaatta tarkoittaa, niin se on minun ja Katan shippinimi. Kukaan ei kysynyt. Ketään ei kiinnosta. Ei niin, mutta tämä on hieno asia. Tämä pitää jakaa kaikille. On. We are together forever. Yeah. Oi juo! Me ollaan suoraan Rasseen päin, se tulee tuot kulman takaa silleen. Mä voin kuvitella, että tulee silleen. Se tulee sen silleen. Niin Koraa pysyy. Tässä on oikein mellu. Hello. Ketä ne Jatkaa minua. Me tuli siihen väliin silleen, stop this. K18 matskua. Okas. Täyskäännös. Vasempaan. Oikeaan. Pyörähdys. Piruetti. Kavaletti. Ei oo enää Rasse, vaan minä. Kuka minä? Eme. Minä. Kuka? Joo, minä. Eme. Ää, Ei nyt ole minä. Menkää nyt helvettiin siitä. Menkää helvettiin. Forest. No niin, mellu on. Mitä viineriä? Sinä Kata huijaa. Meillä on rakemaksi. Meillä on salty. Mellun rake Pepsi-maksi. Ui mitä mä höö. Kaikki vaan tippuu taivaalta. No joo, mä katoinkin, kun mä juoksin jossain nyt yhtäkkiä kaikki sitä. Okei. Minä sain nyt Evin. Se on. Okay. It's fine. Kata, missä olet? Mä niinku juoksen täällä. Ai vittu, kaivo. Ai, mun maha kolahti. Maha kolahti mihinkä? Tolppaan. Evi, eikö se ookin aika hyvä piilo? Kora voiti. Olkaas Rasse, ei! Ei! Mene, ei! Kata maapuris kuolee! Tulee Katan nimeen! Kora, mitä sä oot vetänyt taas? Mä oon syönyt mun ihraa. Pyi. Okei. Ei voi katsoa. Oh my god! Tulee mikki taivasta. Nyt tähän märkä. Oh god. Ai kauheeta. Enää kutittaa. En voi. Uudestaan Mellu. Sinä senkin kaikki. Mä tarvitsin tolppaa! Nyt on hyvä. Tai Kuka se on? Ihana olla räkäisenä tossa diseessä. Kuka se on? Kuka se on? Kuka se on? Kuka? Kora! Stop that
Shit. Oikein kato jalat vaan näkyy tuolta vittu viitistä. Tää on muuten aika hyvä piilo. God, mun naamun Emme mitään. silmät vaan näkyy täältä silleen tirve. Ja pylly. Minä pistä tätä. Miten tää hevonen osaa? Noit verkkaus oli ihanaa. Otiks sä mun neuvoisi? Onko se videota? Mitä otan? Pizzanälkä. Hei, mennään tekemään Emelle pizzaa. Hei, nyt mennään pizzalle. Kato, sä et vastannut mun kysymykseen, se on ihan tyhmä. Kyllä! Kuvaatko sinä videota? Kyllä! Tuli selväksi. Minne kaikki meni? Mellu pizzalle! Minne pizzalle? Moolille. Näet sä Mellu meitä? Mitä mahaa? Syökää pizzaa. Maitoa. Kuka kehtasi tilata maitoa? meille erittäin kalliin asian. Ai ei. MG. Minä korjaan tämän tilanteen. Kattokaa mitä minä ostan. Oh no! Sä oot Tätä kunnon ostella nyt. tommosia kalorit. Mahaa. Tätä sulla on mahaa. Kiitos. Minä ostin mustaa kahvia, se on yhtä tumma kuin minun sieluni. Jaksaa, painaa, pakarat kasvaa. Katalaan maha. Semmonen ihrakuuri, niin tulee vielä isommat, mutta tulee vähän ihraakin pakaroihin se lihaksen lisäksi. Kyllä, Mutta tavoitteena on vaan isot pakarat, ei mitään muuta. kyllä. Kora, kyllä mä sanoisin, että sun pylly rupeaa näyttämään aika hyvältä. Oi kiitos, Kata rakas. Kora, what are you doing? Katalaan muhkeen, mutta niissä on liikaa möhöä. Mikä se on? Noniin. Moi Kora. Moi Mellu. Moi. Nyt pyöritään. Kyllä se Evi katos. Pyllyt yhdessä. Oukaas Rasse, sä oot creepy. Missä kaikki on? Oh no. Ylhäällä. Missä mä sen pai? Kaikki on kasvattamassa Katan mahaa. Moi Kata. Heippa! Kata maha foressi, mulla on aivan niin iso pylly. Se on talon kokoinen. Mitä vittu, tää joku meni tää... Kyllä, juuri näin. Mellu osaa puhua part 532. Mitä? Sä oot ihan Moi sekaisin. Kata. Moi. Kato sanoi yksi kerta, milloin me ei oltais oltu Se sekaisin. on kyllä ihan totta. Kata niinku... Tää Katan hauma niinku tunkee päänsä mun rintoihin silleen terve. Teillä on enemmät mahat silti kuin minulla. Heippa Kora. Anteeksi. What did you say? Kata, missä sun on itse? Mä traumatisoituitin itseni. No, Emekin havittelee mun donitseja. Mistä ootte? Me ollaan vieläkin Moolilla. Ja Rasse on vieläkin. Täällä on creepy. täällä on joku Sasha. Moi Sasha, miten menee? No. Et sä voit tolleen vaan randomisti mennä. Moi, mitä kuuluu? Napsi napsi. Anna sun. Kata, anna sun donut. Älä huoli, kato, mä havittelen vain sun don. Herra vittu. Evi, sä oot mun ainut pelastus. Tällä Eikä ole. kertaa. Eikä ole. Damn! Eikä ole. Olisiko Tämä on joku random ihminen, mä vaan ootan. Ei nyt. se on varmaan se on ihan kauhuissa sen ei hitto. Melata on vain meemi. Se on vain meemi. Se on hyvin kaunis meemi. Aina. Stop! Emme ole sinne ei saa. Siitä vaan onnea vaan ottamaan mua kiinni. Ui kauheeta, herran jumala! Mitä? Tuolla on mies nurkassa. Mitä vitussa? Herran jumala, mä säikähituta. Subscribe to PewDiePie. Ihan ylhäällä. Missä? Siellä on tähti putkessa, perkele. Ei vittu, siellä on kissa siellä putkessa. Kissa ja putkessa.
Kaikki päin pyy. Taukokeppanen. Tää on niinku minä ja Kata tulevat. Ahaa! Laitetaan ne nippä. Kumpi se puuhapete? Mitä? Toi kuulosti kyllä väärältä. Minä olen se puhapete tässä suhteessa. Kriivi. Lassi, minun täytyy kouluttaa sinusta murhaaja.